Mitä uutta Basware Invoice on tuonut laskuautomaatioon? No meille tärkeää on ollut se, että loppukäyttäjän käyttäjäkokemus on nyt täysin uusi. Eli meillä on moderni tuote loppukäyttäjille, joka tekee heidän arkensa helpoksi. Sen lisäksi tietysti sitten Ostores-kontra-henkilöstön työ on niin kuin tehokasta, mutta melkein sanoisin, että se loppukäyttäjäkokemus on se kaikkein tärkein. Oliko alusta oikea valinta loppukäyttäjän, palvelukeskuksen, IT:n ja kumppanin näkökulmasta? Loppukäyttäjän käyttäjäkokemus on nyt täysin uusi. Se oli aivan oikea ratkaisu loppukäyttäjän kannalta. Palvelukeskuksen työ on tehostunut ja tehostuu edelleen. Käyttöönotosta on vasta hetki, mutta meillä on täysi luottamus siihen, että siitä tulee todella tehokas työkalu meidän palvelukeskukselle. IT:n resurssikäyttö ostolaskuprosessiin liittyvissä asioissa on vähentynyt. IT-työ on helpottunut. Meillä on nyt yksi kumppani, joka vastaa koko ostolaskuprosessista. Aiemmin meillä oli useita ja me jouduttiin usein ratkomaan asioita, jotka jäi näiden kumppaneiden vastuualueiden väliin. IT on todella tyytyväinen tästä uudistuksesta. Ja sitten toisaalta kumppanuus Baswaren kanssa on lähtenyt todella hienosti käyntiin. Eli kaikki asiat, mitä Basware on luvannut, Basware on pitänyt ja pohja yhteistyölle on sitä kautta niin kunnossa. Odotamme paljon tältä yhteistyöltä.